aluekeskukset kolmanteen. Me kerrotaan miten se menee. Me oli perkaamassa kauan odotettua satoa. Sormet ei ison varsa pystys tavoitteleen hektoa. Jääkaapis mäyrä koira paikalla on matola. Nyt jo semi övereis jep liipi vittuun. Ja hartsinen iso budi ritilälle kuivu. Kädet tahmassa jumissa kun saksiin kukkia. Tekisi mieli imeskellä sormia. Mutta jätän väliin ette saa mitään bakteeria. Hyvältä alkaa näyttää kun paras budha pöydän täyttää. Imejointia otan hataria muistikuvia ja digikuvia. Jotta voin sitten jälkeenpäin raastaa. T ja J on pelkää.